No niin, ja Niina Kauppinen. 360 metriä. Mikäs meininki? Oikein hyvä meininki. Meillä oli vähän pää kipeä, mutta se oli mennyt aamuun mennessä ohi. Tänään on ollut vähän vähemmän pilvistä. Aamulla tuolla me nähtiin, itse kun mä en muista sen vuorta, mutta 6600 metrinen huippu. Aamulla nyt se on tosin mennyt pilvien taakse. Tuolla pitäisi toisella puolella näkyä Amadabla, mutta ei ainakaan vielä näy. Mutta meillä oli tässä, ollaan aamutrekillä aklimatisoitumispäivän kunniaksi. Pidettiin pieni intialaistanssi tuossa, ei mikähän taas, nepalilaistanssi. Tanssituokio tuossa herrojen kanssa ja hyvällä bogeella tähän päivään. Innolla odotan huomista, kun lähdetään Lopuchelle. No niin, laistava. Mennäänkö huipulle? Mennään. Ja Niina Kauppinen, jossain ollaan, 4250. Matkalla tonne sun selän taakse 4950 tänään. Mikä fiilis? Oikein hyvä fiilis. Nukuttiin oikein hyvin. Luultavasti viimeinen yö, kun nukutaan hyvin. Koska nyt tänään noustaan sinne 5000 tuntumaan. Ainakin mulla on aikaisemmin siellä kadonnut hyvät yöunet. Mut meillä on aurinko tuolla. Pido, you wanna tell where we are going to? No niin, ja Niina Kauppinen 4950-5050, koska kukaan ei oikein tiedä. Lopuchen kylässä. Noustu 600 metriä tänään. 600-700 nyt, kun ei tiedä, kuinka korkeaa. Kukaan ei tiedä, missä ollaan. Ja tämmöisissä vesisateissa, joka siellä ehkä näkyy. Ja mikä meininki? Oikein hyvä. Aamulla lähdettiin auringonpaisteessa, nähtiin Amadabla, mikä oli aika siistiä. Joo, sitten lähdettiin ylöspäin. Meitä oltiin vähän etukäteen varoiteltu, että tänään on tosi rankka päivä, mutta ei se nyt niin rankalta tuntunut. Kyllä tämä korkeus tuntuu kovastikin, mutta ehkä se nousu, 600 vertikaalia tultiin ylös, niin ehkä se tuntui sitten kuitenkin vähemmän rankalta kuin mitä ajattelisi. Nyt tosiaan vesisateessa tultiin loppumatka. Me käytiin matkalla siinä Mount Everestin Memorial muistopaikalla, mikä on aika pysäyttävä. Ennen kuin huomaa, että puhuminen on vähän raskasta, että happea ei selkeästi ole tarpeeksi. Ja siellä todistettiin myöskin, että itkeminen korkealla on vaikeaa. Nyt me ollaan siellä tässä näkijällä menossa pienelle päikkäreille ennen kuin syödään päivällistä, että valmistaudutaan sitten huomiseen päivään. Huomenna olisi sitten tarkoitus mennä
basecampiin ainakin niin kuin näillä näkymin. Yes, ja ehkä kalapattarille tai sitten seuraavan päivän vasta. Niin, siis sehän, sehän ei ollut molempia samana päivänä, vaan se on niin kuin vaihtoehtoinen omiksi järjestyksessä. Mutta eihän meille ole sanottu mitään ohjelmanvaihdos. No joo, totta. Tiedämme, että alkuperäissuunnitelman mukaan ainakin luona mennään basecampiin. Katsotaan, mitä tapahtuu. Jännää. Yes, mennäänkö basecampia huipulle?